Hei vaan, mä olen äänivalmentaja, vokologian alan tohtori Maarit Aura. Puheääni on oleellinen työväline eri alojen ammattilaisille, kuten opettajille, myyjille, valmentajille, johtajille, papeille, terapeuteille, liikunnan ohjaajille. Eri alojen ammattilaisilla on erilaisia äänellisiä vaatimuksia. Myyjän tai kouluttajan tulee vakuuttaa äänellään, kun taas liikunnan ohjaajan äänen tulee kantaa taustamelun yli. Yhteistä puhetyöläisille on kuitenkin se, että äänen tulee kestää useiden tuntien mittaisia äänellisiä suorituksia. Äänentuoton kehittämisellä on monia hyötyjä. Hyvin tuotettu ääni kestää pidempään väsymättä. Äänioireilu helpottuu. Äänestä johtuvat sairaspoissaolot vähenevät. Optimaalisesti tuotettu ääni kantaa melunkin läpi. Puheesta on helppo saada selvää. Ja tietenkin vakuutat kuulijat miellyttävällä äänelläsi. Vakuuttava äänenkäyttö voi parantaa oppimistuloksia ja lisätä myyntiä. Oletko sä kenties ajatellut, että sun ääni on mitä on, eikä sille voi tehdä mitään? No, sä olet väärässä. Esimerkiksi äänen laatua, äänen sävyä, puhekorkeutta, puherytmiä, äänen voimakkuutta, artikulaatiota ja ilmaisua voidaan kehittää monin tavoin. Sä voit oikeasti tavoittaa terveellisellä tavalla tuotetun, kauniin, kantavan, kestävän, ilmaisevan äänen, joka toimii toivotulla tavalla erilaisissa tilanteissa. Sä voit niin ikään päästä eroon narinasta tai käheydestä tai epäselvästä artikulaatiosta tai kaikista semmoista asioista, jotka häiritsee sua sun puheessa. Ääni on psyykkisesti ja fyysisesti herkkä asia. Pikkuruisia äänihuulia tulee suojella. Mä suosittelen valitsemaan pätevän, koulutetun äänivalmentajan. Mä otan yksilöasiakkaita vastaan Helsingin keskustan tuntumassa ja sen lisäksi mä pidän ryhmävalmennuksia vähän laajemmallakin alueella. Äänen harjoittaminen voi olla tosi hauskaa ja antoisaa ja silti perustua tieteeseen ja perinteikkääseen äänipedagogiikkaan. Tänä syksynä mä olen koostanut selkeän tuotteen, se on nimeltään Puhujan ääni, äänen tuoton perusteet puheammattilaisille, ja se on saatavana luentona, workshoppina, ja se on mahdollista räätälöidä myös pidemmäksi valmennuskurssiksi. Kursseilla käydään läpi äänen tuottoa, äänen huoltoa, ääniergonomiaa, ja tietenkin mukaan on mahdollista sisällyttää myös ääniharjoituksia, joiden avulla harjoitellaan parempaa äänen käyttötapaa. Puhujan ääniluento ja workshop on mahdollista ostaa suoraan mun verkkokaupasta. Jos kiinnostuit, niin laitapa mulle sähköpostia aura.maarit@gmail.com ja muista seurata mua YouTubessa, Facebookissa ja Instagramissa. Kiitos kun sä katsoit tämän videon. Palataan asiaan. Moi moi!